Raitsa kysyy, että uskotko, että liitytään NATOon? Toto, <coughs> Mä en tiedä, onko meitä oikea henkilö sinällään arvioimaan tätä, tai onko sinällään kukaan mahdolli kenelläkään kykyä ennusta tulevaisuutta. Viimeisemmän kyselyn mukaan 59 prosenttia ihmisistä olisi valmiina liittymään NATO, joka oli myös kysely, mikä se ei ollut täysin niin kuin, kysytty manipuloivalta tavallista kysymystä että tyyli. jos Suomen valtio kannattaisi NATOon liittymistä, niin kannattaisi se NATOon liittymistä. Ei ole ihan samanlainen kysymys kuin, että se liittymistä. <coughs> mutta joka tapauksessa se on siis selvää, että ei se enää ole vähemmistössä se kannatus. Tämä on yksi tekijä. Toinen tekijä on sitten se, mikä on ollut pidempään linjana, mikä itse asiassa nyt näkyy aika selkeästi joillakin poliitikoilla. Että tota, ei sanota suoraan, että halutaan NATOa, mutta ihan selkeästi tiedetään, että halutaan NATOa hivutetaan Suomea Natoon, että Suomessa joillakin poliitikolla tai useammalla poliitikolla pitkään ollut tämä tapa, että ei, ei suoraan sanota, että liitetään Natoon tai tehdä suoria toimia liittyäkseen Natoon, mutta sitten niin ollaan siellä, että hei meidän kannattaa varmasti tehdä yhteistyötä Natoon kanssa, ei tämä ole Natoon liittymistä, mutta me esitetään, että tehdään yhteistyötä Natoon kanssa, kaikkea siellä, no ei tuo nyt ole Natoon liittymistä, on NATO -liittymist, yhteistyötä Natoon kanssa, että kaikenlaisia tämmöisiä pikkujuttuja, niin nyt sitten samalla mä vähän epäilen niitä poliitikkoja, jotka sanoo, että, niin ei me nyt oikeasti tiedetä, että onko tämä hyvä vai huono asia, mutta tota, kyllä tätä pitää nyt pohtia ja muuta. Niin tuntuu, että ne vähän sanoo sillä että ne voi vähän pelastaa omaa selustaa, ettei ei sano ihan suoraan, jos asia meneekin huonosti tai jotain muuta tällaista, mutta kuitenkin tekee kaikkea toimia siihen suuntaan. Toki myös jonkunnäköistä varovaisuutta piti olla siinä alkuvaiheessakin, kun ei, eihän joku pääministeri voi vaan sanoa, että joo joo, liitytään NATO ehdottomasti. Se on pikkasen vastuutonta. Että vaikka pääministeri itse, kantais, itse kannattaisi ihan oikeasti täysin niin sisällä ja NATOon liittymistä, niin jos ymmärtää roolinsa pääministerinä, niin se ei ala vaan laukoa semmoisia kommentteja, koska niillä on hyvin, hyvin paljon ulkopoliittisia vaikutuksia. Et tota, se on vähän ollut omituista, en mä tiedä, en mä usko, että se nyt kauhean rehellistä kritiikkiä on ollut vaikka Marinin kohtaa silloin alussa, että... miksi Marin ei vaan heti sanoi että Suomi haluaa Nataa? Jos sanoisi, niin silloin olisi heti vaikutuksia Venäjän kannalta. Et, et se ei ole ihan fiksua. siitä siinäkin tilanteessa, että sä kannatat NATOa, niin se on fiksua olla sanomat sitä ääneen ja ikään kuin hivuttaa silleen pikkuhiljaista asiaa siihen suuntaan. Jotta voi vähän niin kuin ikään kuin tehdä se yllättäen tietyssä mielessä. <coughs> ja, väl, ja pelaa pitkää peliä sen asian suhteen. Mutta se, että liittyykö Suomi oikeasti natoon, niin se riippuu, että pysyykö tämä keskustelu samanlaisena. Me nähtiin alussa semmoista, että tota, mitään muuta kantaa ei ollut olemassa kuin se, että Suomi liittyy NATOon tai en osaa sanoa. Nyt on pikkuhiljaa ehkä vähän tullut semmoisia kriittisiä kannanottoja voinut tulla, mutta niissä huomaa sen, että se suhtautuminen on ihan äärimmäisen semmoista, niin kuin, että Ai sä, si- Putinia, kun sä et halua Suomeen NATOa tyylistä juttua. Ja et, et, semmoista vyörytystä tulee tosi paljon, että jos missä erehtyy tekemään semmoisen kannalta. Et, tota, en tiedä, pysyykö tämä tilanne kuinka pitkään. Et kyllä ihmiset yleensä myös jossain vaiheessa vaan kyllästyy olemaan huolissaan. Ei ihmistä jaksa olla 360 päivää huolissaan jostain sodasta ei niitä vaan kiinnosta oikeasti niin paljon. Ne vähän niin kuin unohtaa sen, että ai niin, tätä piti pelata. Ai niin jo, mulla oli kyllä muitakin asioita tässä elämässä. Mitäköhän mä söisin huomenna tyylisesti. Ja kyllä se jo vähän huomaa, että ei ihmiset ehkä enää ole niin kiinnostuneet Ukrainasta, kun ei ne vaan jaksa olla, kuin mitä ne oli jossain aikaisemmassa vaiheessa. Niin tämän vaikutus voi olla sitten mielenkiintoista. Mutta kun tämä tilanne elää koko ajan, että se, että niin pysyykö Suomen, Suomen, kansalla ja poliitikoilla tahto viedä siihen suuntaan, niin riippuu tietenkin siitä, että mitä, mitä, Venäjä itsessään tekee tai mitä Ukrainassa ylipäätänsä tapahtuu. <coughs> mun vastaus on siinä mielessä siis, että joko Suomi liittyy NATOon tai Suomi ei liity NATOon, mun veikkaus. Tämä <coughs> tota, tää on mun todennäköinen ennuste. Tämä 50-50. <coughs> Mä en, mut mä en ehkä ymmärrä niitäkään kannanottoja, missä sanotaan, että on täysin varmaa, että Suomi on liittymässä NATOon. Mä en vaan siihen nyt, kun keskustelu on tämmöistä niin, niin puoltavaa. Koska pitää osaa ymmärtää, että ei se tule pysymään. Se prosessi on sen verran pitkä, että en mä usko, että, se, että tämä tilanne tulee, tämä keskusteluympäristö tulee pysyä ihan tämmöisenä jotain kuukausia. Että tota, joo. Ja Ruotsi nyt kai ilmoitti, että Ruotsin, tai no, miten Ruotsi nyt on mikään yhtenäinen esine, joka ilmoittaa, että tota, tai asia, joka ilmoittaa, että me ollaan tätä tai tätä mieltä, mutta niin kuin vahva semmoinen poliittinen näkemys siellä on käsittääkseni ollut se, että jos Suomi liittyy, he liittyy, mutta he ei kuitenkaan aloitte, niin kuin he ei lähde liittymään ennen kuin Suomi liittyy, että tässä on vähän tämmöistä nämä peliä molempien maiden kanssa. Se ei varmaan vastaisi kysymykseen. la ja katsotaan jotain noita kommentteja itse asiassa vielä. No eipä ollut. <coughs> mari kuitenkin sanoi, että päätös tehdään muutama viikon sisällä kansanedustajien enemmistö taitaa jo nyt Hesarin kyselyjen mukaan kannattaa. Öö, näin, on, näin on sanottu, mutta kun se on monivaiheinen asia itsessään. Siis, että tota, <coughs> jos Suomi päättää liittyä NATOon, niin ei, ei, Suomi yhtäkkiä vaan ole NATO. Siis ei me olla NATOlle, että hei me liitytään nyt, jos NATO on, okei, ah, okei, oke, niin totta NATO jäseni. Niin. Vaan se on pitkä prosessi itessään, mihin liittyy paljon asioita. Et jos Suomi päättää liittyä NATOon, niin vielä sen prosessin aikana joko NATO voi olla sillä, että no haistakaa että liity, tai me voidaan olla sillä, että no ei itse asiassa liitykään tyylisesti. Mutta en tiedä. En, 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 mä, en, mä, ainakaan pysty sanoa, että mulla on joku kristallipallo sen asian suhteen. Kaikista helpointa sanoa, että on se nyt todennäköisempää kuin se oli viikko sitten. Mutta mikä se todennäköisesti oikeasti on, niin em, em, ei sitä voi määritellä. Muuta kai, että vai hatusta voi heittää jotain intuitiivisia fiiliksiä. Mutta mä en tiedä, onko se nyt niinku ihan kauhean Mun mielestä erityinen asia pohtia, että kuinka todennäköistä, että Suomi liittyy. Että niin kuin me sitten saadaan selville, että liittyykö Suomi vai ei. Että meillä on keskustelua, että liittyisikö Suomi vai ei. Niin mä en tiedä, onko se kiinnostavia osuus siinä se, että me mietitään, että mikä se todennäköisyys on, kun sitä on aika mahdoton laskea sitä oikeaa todennäköisyyttä. Mä en tiedä, mihin se voi edes perustua. Muutakin voi sanoa, että joo, on se ehkä todennäköisempää nyt kuin viikko sitten tyylisellä tasolla. Kiinnostavampaa on edelleen se kysymys, että pitäisikö Suomi liittyä. Haluaisitko sinä eikä liittyä vai olla liittymättä. mä sanoin jo mun mielipiteen aikaisemmalla videolla, että se tulee ulos, joka oli ihan suoraan tämä kysymys. Mutta siis mun vastaus on se, että mä en koe, että me kaikki kuollaan tai se olisi ihan hirveä, että jos me tässä NATOon, mutta mä en kannata sitä itsessään. Että sit se on semmoinen, että aha, okei, okay, no niin, me sitten ei kai siinä. Sitten.